Tervetuloa Pokersille. Me ollaan parhaiden brändien myynnin toteuttaja ja huippumyyjien koti. Tämä tarkoittaa sitä, että me edustetaan ja myydään meidän kumppaneiden palveluita, meidän kumppaneiden nimissä, meidän kumppaneiden asiakkaille. Ja monesti meidän tehtävä on tuoda kasvua sille meidän kumppanille, eli tehdä uusi asiakashankintaa. Eli meillä Pokersilla jokaiselle myyjälle on rakennettu oma henkilökohtainen ura- ja valmennussuunnitelma. Tämä tarkoittaa sitä, että ura aloitetaan tietysti sieltä myynnin perustehtävistä, josta me sitten edetään tulevien vuosien aikana eri keissien kautta aina vain vaativampiin hankkeisiin. Ja siellä 3., 4. vuoden kohdalla tyypillisesti toimitaan jo tällaisissa erittäin vaativissa ratkaisumyyntihankkeissa, jossa henkilö on esimerkiksi jo kyvykäs myymään taloushallinnon palveluita, ICT-ulkoistuksia, muita monimutkaisia haastavia hankkeita keskisuurten yritysten ylimmälle johdolle. Me ollaan tunnistettu, että meidän sinne urapolulle parhaat talentit löytyy Laurea ammattikorkeakoulusta. Ja tämä yhteistyö on ollut meille Pokersille erittäin hedelmällistä. Me on päästy kertomaan opiskelijoille tätä myynnin ilosanomaa ja uramahdollisuuksia. Kurssit on ollut erittäinkin monipuolisia, interaktiivisia, keskustelevia. Ja palaute opiskelijoilta on ollut kirjallisesti hyvää. Mun työssä yhdistyy sekä myynti ja markkinointi. Mulla on hallussa koko myyntiprosessi, eli me myydään yrityksille markkinapaikkoja tori.fi:ssä. Sen lisäksi on display-mainontaa, jota teen myös oikotieasuntojen puolella. Siitä huolimatta, että mun työ on hyvin itsenäistä, niin mulla on valtavan hyvä tiivis tiimi taustalla, jolta voi aina pyytää jeesiä tarvittaessa, ja sitä kyllä saa. Et meillä on jokaisella se oma vahvuus, ja niitä me jaetaan toisille. Pokers on opettanut mulle, että myynti on tärkeä taito, jota tarvii läpi elämän alalla kuin alalla. Aloitin 6 kuukautta sitten Pokersilla ja aloitin silloin tuolla Inside Sales -specialistin tehtävissä, missä olin 2 kuukautta ja siirryin siitä yritysmyynnin tehtäviin B2B-puolella, mistä sitten etenin noihin haastavampiin ratkaisumyynnin tehtäviin. Valmistuin kauppatieteiden maisteriksi juuri äsken ja sieltä oppimallani markkinoinnin ja liiketalouden tiedolla on tietysti päässyt hyödyntämään niitä tässäkin tehtävässä. Pidän työssä siitä, että näen konkreettisesti mun työn tuloksen ja pääsen verkostoitumaan erilaisten ihmisten kanssa. Jos sä haluat oppia vaikuttamaan ihmisiin ja myymään, niin me ollaan silloin sulle oikea paikka.